Mika Ahonen, onneksi olkoon sopimuksesta ja tervetuloa Tampere Unitediin. Kiitos oikein paljon. Kerro lyhyesti vähän, että mitä sä oot jalkapallon parissa tehnyt? No joo, siitä on hetki aikaa, kun aloittanut potkupallon pelaamisen. Junnuissa aikanaan iskä on vienyt pallokentille ja ollut mukana siinä vähän valmentamassakin, mutta se on varmaan silloin, kun oppi kävelee, niin on alkanut meikäläisen potkupallon pelaaminen. Ja sit Lentävänniemen ulkokentillä vanhan legendan kanssa pelattu kosovolaista ja siitä se homma on lähtenyt käyntiin. Ja PP70 pelasin junnuvuodet ja sit jossain kohtaa pelasin IPassa A-junnuissa ja sit hyppäsin TPV mukaan jossain kohtaa sitten sinne Edarin mukaan ja siellä meni useampi vuosi. Ja sit pelasin Ilveskissoissa tuossa nyt pari vuotta ja nyt ollaan sitten täällä Sinisissä. Miten päädyit Tammun tryoutella ja miten se meni? No joo, itse asiassa viime kauden mittaan totta kai tuossa on pitkään ollut Tamussa nyt hyviä vanhoja pelikavereita, kenen kanssa siviilissäkin tulee oltua tekemisissä, niin heidän kanssa koko ajan ollut tässä puheenväleissä ja höpötelty futiksesta ja täällä on ollut hyvä meininki ja ne on kehunut kovasti Tamun meininkiä ja sitä kautta sitten vähän eksyy viime kauden jälkeen sitten tänne, että tullaan katsoa mikä meininki. Tuli joulukuussa sitten tryouteille vähän tsekkailemaan, että mikä meininki ja pysynkö mä perässä täällä. Ja ihan kivasti mennyt ja olen tykännyt olla ja ollut kiva. Millainen kuva tässä nyt joulukuusta lähtien sitten on muodostunut sekä joukkueesta että seurasta? Hyvä kuva, että hyvin on otettu mukaan joukkueeseen niin kaikki taustat kuin valmennus ja pelaajat. Et jäänyt tosi hyvä fiilis, että kaikki mitä on sanottu niin on pitänyt paikkaansa ja ollut kiva olla mukana tässä yhteisössä. Kerro vielä vähän, että minkälainen pelaaja sä oot. Mitä on sun vahvuuksia ja missä me sut nähdään tuo kentällä? No joo, ehkä tässä on vuosi vuodelta jalka vähän hidastunut, että se ei enää ole kyllä vahvuus. Et onneksi pääkoppa pysyy vielä jotenkin mukana. Et varmaan semmoiset oivaltavat hyökkäyspään suoritukset on ne, missä toivottavasti meikäläistä nähdään ensi kaudella. Et semmoinen pelikäsitys on oma vahvuus ja luoda sit tilanteista aika tyhjästä. Et ne on varmaan ne omat vahvuudet toivottavasti vielä ensi kaudella. Minkälaisia tavoitteita sulla on ensi kaudelle ja ehkä tulevaisuudelle ylipäätänsä? No, nyt mennään aika vuosi kerralla, että niin kauan kun nauttii jalkapallosta, niin vielä pelataan. Ja vielä on semmoinen lapsen into päällä, että kohta itse asiassa tänä vuonna tulee 30 mittarin, tuntuu kaukaiselta, mutta niin siihen ikään on saavuttu. Ja mennään vuosi kerralla, mutta tavoitteita, niin totta kai tuo hyviä hyökkäyspään pelaajia meillä, niin haastaa ja saada oma paikka sieltä päästä mielellään mahdollisimman paljon pelaajia. Ja nauttia ennen kaikkea pelaamista ja pystyy auttamaan joukkuetta omilla suorituksilla. Kiitos Mika Ahonen. Kiitos paljon.